Tämä on Podplay Podcast. Tämä on viikon paras päivä, nimittäin perjantai, ja sehän tarkoittaa uutta Nikotelleen podcastia. Mun nimi on Niko, ja mä olen tänään All By Myself, nimittäin Jennahan otti sen rupusen, en nyt kuollakseni, muista minkä potkurikoneen otti, mutta hän on Lapissa. Hän on ansaitulla tällaisella heittomerkeissä kathellaan lomalla. Mitä se tarkoittaa, siitä me varmaan kuullaan ensi viikolla paljon lisää. Mä oon viettänyt kätyä kirjaimellisesti, mutta jos me viime viikolla vähän enteilti, että mun käty tarkoittaisi sitä, että mulla olisi ne villit sinkkuilla tuolla kotosalla, että miehiä ravaa ovista ja ikkunoista, niin voi vannoa, että sellaisia iltoja ei ole ollut, mutta mä olen käynyt niillä treffeillä. Viime sunnuntaina. Nyt, nyt painaisin jonkun hyvän ääniefekti ja teen sen ja toivotaan, että se menisi oikein. Se meni oikein! Kyllä, kuulitte oikein, eli pitkästä aikaa mä annoin mahdollisuuden uudelle ihmiselle. Ää, tää oli hauska juttu, nimittäin tää juttuhan meni niin, että me oltiin, tai siis me juttelin erään henkilön kanssa, nyt mun pitäisi muuten sille keksiä lempinimi, koska meidän bodissa on aina miehillä lempinimi, mutta nyt en kyllä keksi mitään nasevaa. Niin, no joo. siis pyörimä herra susi. en mä tiedä, onko täällä ennenkin nimetty herroja susiksi? Voi olla. No me käytiin siis susilla, mutta hommahan meni niin, että Rosanna Energy illassa haastoi mut haasteena, että mun piti laittaa viesti jollekin mun Tinder-tyypille. Ja mä olin tämän tyypin kanssa jutellut, ja Rosanna, niin kun, mun tehtävä oli siis laittaa tälle tyypille, että mennään kahville. No mä laitoin sitten suorassa radiolähetyksessä sille viesti, että mennään kahville, Johon se vastasi, että no mennään vaan. No, sitten mitä tekee Saarisen Niko? No hän sitten siirtää näitä treffejä, ne piti ei kanalla keskiviikkona, mutta mä olin liian väsynyt. Mä olin oikeasti, viime viikolla oli tosi rankka. Niin mä olin keskiviikkona sitten väsynyt ja sitten mä olin silleen, no hei nähdään mieluummin viikonloppuna. No tuli lauantai ja meidän piti nähdä lauantaina ja sitten mulla olikin sellainen tilanne, että me oltiin varattu sulkkisvuoro iltapäivällä, niin sitten mä olin, että okay, no jos me nyt nähdään, niin me ei kerätä hirveän kauan hengaamaan, ne se siirrettiin sunnuntaille. Ja kun viime sunnuntai tuli, niin mun olkapäällä istui joku pieni piru ja sanoi, että perunää, perunää, että sä nyt saatana mene tapaamaan ketään ventovierasta ihmistä, sä voi tehdä sulle vaikka pahaa. No en perunut, me mentiin sitten susille ja meillä oli oikeasti tosi hauskaa ja niin kuin pondas hyvin ja hauska toi pondaus. Nimittäin me sitten päätettiin, että me mentäisiin ensi viikolla katsomaan bond elokuvaa yhdessä, eli niin kuin... Toiset treffit! Herra Shushi. Herra Shushi. <laughs> mä en halua, että sen nimi on Herra Shushi. Ihan kun te olisitte tämän nimen nyt sillä antanut, mä kiljun teille. Mutta hei, mä oon tänään siis studiossa yksin, mutta enpä oo kauaa nimittäin. Meidän Instagramissa Nikotellen, jos ette vielä seuraa, niin menkää ihmeessä seuraamaan. Mä annoin teille siis päätösvallan, eli te saatte lähettää mulle ääniviestejä, ja mä en tiedä, mitä ääniviestejä te olette lähettänyt, eli te saatte kertoa jonkun puujalkavitsiin. jos teillä on joku ongelma, että haluatte mun apua, mähän on siis maailman paras ihminen neuvomaan kaikissa ongelmissa, hehe, tuo oli ehkä hieman sarkastista, tai sitten, jos teillä on joku ihan mieletön kiperä kysymys mulle, mä en tiedä, mitä täältä on tulossa. Näitä viestejä on tullut äärettömän paljon. Mä en ole näitä ääniviestejä kuunnellut. Mutta homman nimi on se, että mä näitä täältä klikkailen auki ja katsotaan, mitä te olette keksinyt. Joten eiköhän aloiteta tämä täysin uusia jännittävää niin mitä mua oikeasti jännittää. Jos on onneton nykyisessä sinkkuelämässään, niin onko se parisuudessa silloin oikea ratkaisu siihen, vai pitäisikö kuitenkin se onnellisuus löytää jo ennen parisuhdetta? Hei, olipa muuten hyvä viesti. Eli on onneton sinkkuna, mutta sitten periaatteessa, no niin, No tämähän on ihan selkeä, koska mullahan oli ehkä tämä silloin alkuvuodesta, että mä jotenkin ajattelin, että mä en ole kokonainen ilman sitä parisuhdetta, ja sitten mä menin ehkä niin kun onnettomana siihen parisuhteeseen, mutta sehän ei sitten päättynyt hirveän hyvin. Niin mun niin kun sellainen viisas vastaus olisi ehkä, että ihmisen pitää kyllä löytää onnellisuus jostain muualta. Tai tiedättekö te, että, että, että mäkin saatan niin kun arjessani ajatella, että mä olisin niin kun tuhat kertaa onnellisempi, jos mä seurustelisin, mutta sitten kun mä alan seurustelemaan, niin mä tajuun, että enhän mä helvetti, ei se seurustelu tee musta niin kun onnellista. Tai parhaimmassa tapauksessa varmaan tekee, mutta pahimmassa tapauksessa sun elämä jatkuu täysin normaalina, mutta sulla on vaan se parisuhde. Joten, koita löytää onnellisuus ekana ja sit menet parisuhteeseen, niin mä jotenkin voisin kuvitella, että se voisi toimia paremmin. Riittääkö tämä? Okei, okay, mutta oli kesyalku. alku. Katsotaan, mitä sieltä on vielä tulossa. Mikä on sellainen kysymys, mitä sä et halua, että sulta tällä hetkellä kysytään? ja mihin sä et halua antaa myöskään vastausta. Oh, toi oli paha. No aika nopeasti mä tein siis, ja munhan ei tekisi mieli vastata tähän, koska sit mä teen just niin, miten mä en haluaisi tehdä. Tai näin, mutta no okei, mulla ei ole hirveän moni edes nyt kysynyt sitä, mutta sanotaanko niin, että muutamia haastatteluita nyt antaneena, niin multa on vaikka koitettu tivata tämän heittomerkeissä kohuyön tapahtumia, että mitä tapahtui ennen ja mikä oli se, mikä trikkeröi sinua ja näin, niin se on niin kysymys, mitä mä haluaisin, että mulle ei esitetä, ja vaikka esitetään, niin mä en siihen vastaa, mutta jotkut tapahtumat, mitkä edellisi jonkun tapahtuman, niin niitä, mutta ei onneksi nyt siitä on niin monta viikkoa aikaa jo, niin, niin siitä on jengi päässyt yli, mutta silloin niin kuin, toi tulee niin kuin viimeisenä esimerkkinä mieleen. Ja sitten taas joskus Mä tiedän, että se ärsyttää ihmisiä, mutta paras tapa toisinaan on olla kommentoimatta jotain. Nimittäin sit kun sä kommentoit sitä, niin sehän aiheuttaa vaan niinku lisää spekulaatiota. Eli vaikkakin se on niin hiton vaikeaa kun joskus tekisi mieli aina niinku kommentoida kaikkiin juttuihin, mutta joskus niinku ihan ihmiselämän kannalta se on parempi, että näin ei tekisi. Okei, panokset on koventunut. Kuunnellaan, mitä seuraavalla on mielessä. Kun olet mitä syöt ohjelma loppu, niin millä, mitkä asiat vaikutti siihen, että halusit jatkaa sillä tiellä, millä aloitit siinä ohjelmassa? Mm. No mä en ehkä sanoisi, että mä nyt ihan täysin jatkoin sillä tiellä, koska... Tai no jatkoin ja en jatkanut, eli mä sain siitä todella paljon, ja mä oon sanonut, että niinku yksi tärkeimpiä juttuja, mikä mulle opetettiin, oli unen unen laatu ja sen tarve, että kun sä nukut hyvin, niin saat oot energisempi päivittäin. Ja edelleenkin, vaikka mun kohdallahan siis kuvaukset päätty just ennen kesäkuuta, niin edelleen tänä päivänä mä nukun paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Ja mä oon myöskin vähän rytmittänyt sitä, että mä söisin useamman kerran päivässä Versus se, että mä syön yhden kerran päivässä, ihan vaan sen takia, että mulla tulee siitä parempi olo, että mä syön pitkin päivää, eikä niin, että mä pitkitän sitä syömistä sinne iltaan. Niin kyllä mä ehkä sanoisin, että miksi niin kun otti sieltä niitä neuvoja neuvosta baaria on se, että se niin kun hyvän olon tunne itsesi kanssa on, niin kun, että sulla on hyvä olla. Ja kuka ihminen ei haluaisi, että on niin kun, hyvä olla? Laitetaan seuraavaan ah! apua. Herra Jumala, mitä tässä juuri Ku uh, Saiko tää nainen orgasmin? Ah! Ah, ah. Okei. Okay. Siis, kuten mä sanoin, että te saatte lähettää mitä tahansa, niin tää saatto olla orgasmi. Mä en tiedä, mutta se kuulosti hyvin häiriintyneeltä, mutta kiitos, että jaoit tämän tunteen. Ja sitten täällä on siis ääniviesti, mikä on 3, 4, 5, 6, 7, 8 ääniviestin pituinen. Eli toisin sanoen, jos me kuunneltaisiin nämä kaikki, niin meidän jakso olisi 16 minuutin kohdalla, joten mä joudun nyt valitettavasti kippaamaan noi. Otetaan seuraava. You're the best looking gay man I've ever seen. Yes. Ja sitten, Niko, Oh my god. Mitä huora sanoi, kun se kaatu rappusissa? Nyt meni firma nuri. <laughs> Okei, okay, sieltä tuli puujalka vitsi. Mitä sano? Mä en voi toistaa sitä, koska sit toi vitsi on ns mun suusta tullut. Mutta <laughs> Mut kuunnellaan tää alku vielä. Mitä hittoa? You're the best looking gay man I've ever seen. Yes. Tuoli Amerikkaa, Lontoota. Oi, olipa ihana, mikä tää oli? Siis nyt, okei okay, joo. Tää onkin hyvä. No niin, nyt mä saan jotenkin ihan niinku, kiitos tästä. Kiitos, kiitos tästä. Ja toi, toi vitsi oli kyllä hauska. T olen kuullut ton aikaisemmin ja olen ehkä joskus saattanut sen kertoakin jollekin. No niin, ei muuta kuin seuraavaa ääniviestiä. Ja todellakin siis, jos ette vielä tiedä, tai jos ei tullut selväksi, niin tää on Puhtaasti niin, että mä en ole kuunnellu näitä ääniviestejä, vaan nyt tässä hetkessä mä ne klikkaan auki. Noi miten? Ai, oikeasti ihan sekoin ääniviesti, please kuuntelette. Tämä on niin hyvä. Mut. Ja tosi Okei. kivaa. No niin. Mä oon niin outo, jos mä ikkunoitaan ihan sikanalla. Että sellainen? Tiedättekö, kun teillä olisi kaikki maailman sekunnit ja minuutit käytettävänä, että te voisitte kysyä multa pahoja juttuja, pistää mut oikeasti puun ja kuoren väliin. Niin sitten täällä on tällaista. Mutta tämä myöskin varmaan kertoo aika hyvin sen laajan skaalan, millaisia viestejä somessa saa. Eli ne on välillä asiapitoisia, välillä ei. Mutta no eikä mä nyt väitä, että ei toi ollut asiapitoinen viesti. Te saitte lähettää millaisia ääniviestejä ikinä halusitte ja tuo oli yksi niistä. Saako kaverien eksien koskea? Jos on hyvä ystävä. Saako kaverien eksiin koskea? Tämä on nyt vähän kinkkinen. Mä sanoisin, että edellytys on, että ei. Mutta tämä riippuu paljon siitä, että minmoneeksa tämä on. Eli jos niinku kuvitellaan esimerkiksi tilanne, että sun paras ystävä, eli sä oot nainen ja sulla on paras naispuolinen ystävä. Ja sun paras naispuolinen ystävä on ollut vaikka jonkun miehen kanssa niinku kihloissa, asunut kolme vuotta yhdessä ja sitten ne eroo, niin mun mielestä ei ole sopivaa, että sen jälkeen sä menisit sen sun kaverin eksän kanssa. Se ei vaan niin mä en ikinä ehkä antaisi mun ystävälle anteeksi, mä en pystyisi jäämään siihen tilanteeseen, että mun paras kaveri alkaisi sen mun eksän kanssa, niin ei. Mutta sit jos on tilanne, että sun kaveri on säätänyt vaikka kännissä jonkun kundin kanssa ja sit sä niin menisit sen jälkeen säätään sen kanssa, niin sit mun mielestä se on vähän eri, koska se juttu ei ole niin pitkälle edennyt. Mutta sitten niinku ihan tällainen niinku kauhein kuvahan olisi se, että et joku niinku just on ollut naimisissa eroa ja sitten sen kaveri menee senkaan niin ei helvetissäkään. Se oli ainakaan mun, mun kaveri niinku enää sekuntiakaan sen jälkeen. Mun parhaille kavereille Lotalle ja Saralle terkkuja! Hei toi oli ihana, koska tämähän on vähän nyt tämmöinen niinku kansanradio. <laughs> että täällä voi lähettää vaikka terveisiä, se oli kuulkaa Taru. Toivottavasti Tarun ystävät nyt tietää, kenestä, kenestä puhuttiin. Otetaan sieltä sitten seuraavaa ääniviestiä, että saadaan niitä mahdollisimman paljon tähän lähetykseen. Okei, eli kysymys. Jos sun olisi ihan pakko valita jompikumpi, niin ö, ihmisiksi Tarja halusi pyllyreijästä pillillä kakkaa ulos, niin sun suu täyteen, vai se litran Timo soi, niin ripulipiirtelyä lasista. Hei, oh lord. Nämä menee vähän nyt siihen, mitä meillä oli Kulju X saarinen mitä tuotettiin siis 2000 kautta. Ja sinne tuli kuuntelijoiden ääniviestä. Nämä on niin häiriintyneitä, että mä niin kuin jopa rakastan ja tykkään näistä. Uh, Tarja Hallosen pyllystä pillillä, niin... Vai Timo, Timo, Toinin, Timo Soinin kokonainen tuopillinen sitä it, Teän. Kyllä, mun on nyt pakko. Ei ihmistä saisi paskan mukaan luokitella, mutta tota noin. jotenkin mä veikkaan, että Timon köntsät voisi olla niin sellaiset, Ky kyllä mä ottaisin sen pillin ja menisin tarjahalosen, Tarja-Halosen kimppuun. Näin se olisi vaan pakko tehdä. Eikä nyt mä oon tehnyt sen virhe, että mä en tiedä enää mitä näistä mä ollaan kuunneltu, koska mä oon mennyt näitä vaan niin ja näin. Kuunnellaan Moikka Niko. Tota, sellainen kysymys, että mitkä on hyvät ja huonot puolet siitä, että olette Jenna Mäkikyrän kanssa kämppiksi. Ja sitten toisena on se, että jos sun pitäisi yksi julkisuuden henkilö pakolla valita kenen kanssa, et haluaisi tehdä mitään TV-yhteistyötä tai mitään ö, maksullista yhteistyötä, niin kuka se olisi tai mikä brändi se olisi? Hei, hyvät ja huonot puolet Jennan kanssa asumisessa. No totta kai niin kuin se on sekä hyvä että huono puoli, että sä asut jonkun kanssa. Eli mä tykkään siitä, että sulla on niin kun, jos tulee päivä, että, että haluat keskustella kanssa, niin se on ihanaa, että siellä on sit aina se tyyppi, mutta sitten samaan aikaan tulee niitä päiviä, että sua vituttaa, että siellä on joku, koska sä et halua keskustella kenen kanssakaan. Ja sitten kuitenkin, no muuten kaikki menee sille, niin sisustusjutut niin kuin näin, mutta esimerkiksi kyllä mua vaikka välillä voi inhottaa, että jos Jenna, niin kun mä laitan jonkun asian jonnekin ja Jenna on siirtänyt sen sieltä pois, joku koristee niin sitten se voi ärsyttää. Mutta sit hyvä puoli on se, että Jenna on kyllä tosi niin kuin sellainen niin kuin reilu ja uskollinen kämppistä, että, että ei tarvitse niin pelätä mitään. Niin se on mun mielestä ihanaa ja parasta. Mutta meinaanko niin loppuelämäni asua Jenna Mäkikyrän kanssa, ja mä uskon, että Jenna myöskin vastaisi tähän en. <laughs> että kyllä niin varmana jossain kohtaa tiemme erkanevat, milloin se sitten on, niin who knows? No moikka, Niko, tässä on Pirre. Tota, Moi, luin, Pirre. että olet Mr. Game Finnalta kilpailuun. Apua. <laughs> ja olisiko sinulla jotain maukas story tai jotain hassun hauskaa muistoa sieltä. Ja tota, terveisiä Monniin Pepille. Apua! Ei! Ette vedä mun Mr. K-Finland-osallistumista tähän. Ai juman kekka. Mut valittiin silloin niinku yleisen suosikiksi. Kautta lehdisten suosikiksi. Wonder why. Mutta kirkkain ei jäi saamatta. Mitä mehevää mulla sieltä kulissien takaa? No se oli kyllä aika semmonen niinku ehkä juosten kustu kilpailu. Et, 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 mun mielestä oli niin kuin, mä uskon, että siinä olisi potentiaalia paljon suurempaa. Mun mielestä niin kun, ehkä homoyhteisö toisaaltaan kaipaisi semmoiset, että Mr. K. Finland kilpailu menisi vähän niin kuin Miss Helsinki tasolle. Mä uskon, että se niin kun formaatti voisi edetä siihen. Niille kilpailijoille pitäisi antaa enemmän niin kun niitä pitäisi koutsaa enemmän, niillä pitäisi olla hyviä yhteistyökumppaneita. Ja Muutama vuosi sitten, mä ajattelin jopa niin paljon tätä asiaa, koska totta kai itse vähemmistön edustajana mun mielestä olisi siistiä, että se kilpailu saisi mahdollisimman paljon huomiota, milloin niin kun tehtäisiin ehkä niin homouttaa sitä vähemmistöön juttua niin normaalimmaksi mediassa, koska se ei ole tänä päivänäkään vielä sitä, uskokaa tai älkää, niin mä mietin hetkittäin, että mä olisin silloin laittanut näille järjestäjille viestejä, että mä voisin hyppää siihen kelkkaan mukaan ja antaa työpanosta sille, että se niin saataisiin sinne hyviä yhteistyökumppaneita ja, että, ja, ja, mitäs muuta. Niin, että nostettaisiin vähän sen kilpailun tasoa. Mun mielestä se ansaitsisi sen. Ja nyt samalla, kun mä tässä puhun ja pauhaan, niin mulla tuli muuten mieleen, että mähän jätin siitä edellisestä kysymyksestä. Jotenkin kivasti hyppäsin, eli kysyttiin paljon, että minkä tyypin kanssa mä en niin kuin menisi reality-sarjaan tai niin kuin osallistuisi TVCen tai tekisi yhteistyötä. Mä en niin kuin, mun mielestä on ehkä toisaaltaan vähän ilkeätä sanoa vaikka joku yksittäinen nimi tai tälleen, voi läpällä heittää, mä heitän tosi paljon aina läppää, mutta nyt vaikka tällä viikolla mua siis pyydettiin yleen yhteen ohjelmaan vieraaksi, ja siinä niin kuin jaksossa on kaksi kilpailijaa, tai niin no, kilpailijaa kautta vierasta, en mä oikein tiedä, tämä on uusi formaatti, siitä sen enempää voi puhua, mutta mua pyydettiin vieraaksi, niin mä sanoin samantien, että mä en tule siihen jaksoon, tai niin kuin, että, että jos mut siihen halutaan, niin mun pitää tietää etukäteen, sitä tyyppi kenenkaan mä oon, ja sitten mä erikseen niin kuin laitoin, että mä en halua siihen jaksoon vieraaksi esimerkiksi kenenkään toisen reality-tähden kanssa, koska sitten mä uskon, että se haastattelu viedään aika nopeasti sille tasolle, että et no millaista on reality-julkisuus ja tämmöinen kohujulkisuus, että jos siinä on vaikka joku temppareista tuttu tyyppi mun kanssa, ja se ei ole se, mistä mä haluaisin puhua mediassa, eikä varsinkaan, että mä haluaisin missään Ylen ohjelmassa olla, niin mä saatan välillä profiloida tolleen. Ja mä tiedän, jonkun mielestä kuulostaa niinku ihan perseestä, että no sä oot itse reality-tähtiä sä oot itse, mutta mä koen kuitenkin, että se mun työni on todella paljon laajempaa kuin se, että mä oon kerran elämässäni osallistunut reality-sarjaa If You Got The Point. Niin tällaisia toiveita saatan esittää, ja joskus niihin sitten vaikka vastataan tai ei olla vastaan, mutta nyt mä en sen jälkeen enää kuulu heistä, että saat olla, että se oli just ideana, että sinne mennään itkemään jotain kohujulkisuutta ja lööppijulkisuutta, mutta se ei ole niin kuin mua varten semmoinen, niin en sitten lähti siihen esimerkiksi mukaan. Olipa pitkä vastaus, mutta nyt täältä saadaan ihanaa, me saadaan mies. Mies, tai, ei, tai ainakin miehen kuva tässä on, mutta katsotaan, ketä siellä on nyt, että täällä on nähty jos mitä. Hei, ihana Niko. Oi, ihana, Ää... Mulla olisi yksi kysymys miesten seksileluista. musta tuntuu, että toi seksilelu tommonen markkina on niin, niin, niin naispainotteinen, niin mä en ikinä pääs oikein kuulee mistään tai keneltäkään. miesten seksileluista paljon, paljon paskaakaan. Et mitkä on semmoset miesten seksilelut, mitä voi käyttää yksin, kumppanin kaa, Mitkä on hyvät, mitkä on huonot tai mitkä sä oot niinku todennut toimivaksi. Ihanaa! Ajatelkaa, että kaikista maailman formaateista Nikotella podcastissa joku mies kysyy seksileluista. Meillä on siis toki myöskin miesten, mieskuuntelijoita. Nyt tää on vähän niin kuin, kun mä vastaan, niin mies miehelle. You know, bro. No ei. Mikäköhän... Siis me ollaan tehty seksilelujakso meidän podcastissa. siellä niin kuin... Mä en ihan hirveästi käytä mitään seksileluja, ja mun mielestä ne ei ehkä niin kun sovellu kuin mullakin tällä hetkellä. Se seksi on sellaista... M Mitä se on? <laughs> sitä ei ole. Mutta siis tarkoitan sitä, että jos niin kun, seksilelut on ehkä mun mielestä pariskunnan juttu. Ei niinkään se, että mä kantaisin vaikka vittu paarilaukussani jotain dildoa mukana. Että sit mä voisin leikkiä jonkun miehen kanssa dildolla, jos mä saisin parin jälkeen seksiä. No en mä kyllä saa, mutta en edes kuvittele tällaista tilannetta, että jos mä kantaisin seksille luja mukana. Mutta mikä on hyvä, niin mulla on ollut kyllä vuosikausia ja kyllä mä sen puolesta liputan niin tekopillu. ja siis moni voi, ja tämähän on ihan järjetöntä. Silloin joskus mä puhuin tästä. Ja sitten moni oli silleen, että et sähän oot homo, että mitä sä, niin eihän se nyt lelun muodossa niin kuin ole mikään siis silleen, että en mä nyt usko, että se tuntuu aidolta, ja jos tuntuu aidolta, niin sitten se tuntuu hyvältä. Eli tämän niin kuin lauseen myötä, kun mä sanoin tämän ääneen, niin mähän saatan olla hetero. Et, siis, mun, herra, jumala, piti tääkin päivänä että mä julistaudun heteroksi. Ei. Mutta tekopillu, se on ihan jotenkin laittaa siihen vaan tosi paljon liukkaria, ja sitten painaa menemään, niin you gotta love that one. Sitten mikä muu, no sitähän on kaikki niin kaikkia, mullahan on niitä, me saatiin silloin justiinsa sen jakson jälkeen, ja mä oon monta kertaa meinannut, että mä tekisin niin kuin, kun pidän hauskaa yksikseni, että laittaisin joku sellaisen sinne, sinne. Miksi muuten näistä asioista on yksin niin paljon vaikeampi puhua kuin se, että Jenna on täällä? No joka tapauksessa, että laittaisin itse itselleni sen, vaikka kun masturboin, mut sit mä en niin kuin, ole kokenut, että se olisi kuitenkaan. Mutta sitten yksi, mikä on tosi hauska, vaikka niin on tämmöinen penisrengas, mikä on niin kuin... Sitten siinä on niin vibraattori, semmoinen tosi pieni vibraattori, että se menee periaatteessa niin pallien alle. Mä en ole ikinä niin paljon niin tutustunut näihin, että mikä sen tarkoitus on, että sehän niin kiristää vähän niin sun äh, palleja ja niin penistä, että onko se sitten niin justiinsa, että siitä saa jotenkin niin paremman seisokin tai että se tuntuu nautinnollisemmalta. Mutta toi voisi olla yksi sellainen juttu, mutta sitten niin mikä mua kiehtoo esim. parisuuden rintamalla on käsiraudat, niin se on vaan jotain, se on todella simppeli juttu, se ei ole edes mikään niin seksi juttu, mutta käsiraudat, niin siinä on jotain kiehtovaa. Semmoista, tiedättekö te, niinku, bad boy, bad boy, what you gonna do, what you gonna do when a drag goes on. Joo, Teillä tuli puhe tuossa noin terapeutissa. en muista, oliko se viime vai sitä edeltävä jakso, kun puhuitte niinku niistä vähän enempikin siinä jossain kohtaa. Se oli viime jakso joo. Ja tota, siis mä samaistun niin täysin siihen, että ei jaksa tutustua uuteen ihmiseen, ja sitä kautta lähtee psykoterapeuttiin niinku hakemaan. Mä oon siis itse nyt siinä tilanteessa, että mun täytyy nyt hakea sitä psykoterapeuttia, yrittää etsiä vaki jostain. Ja kun melkein jokaiselta tulee vastausta, ei oo tai että ei oo aikaa, kun katsellaan ehkä ensi vuonna, katsellaan ehkä joskus. Ja nyt mä niin kuin olin sillä, että, niin kuin, että joo, ei, mä, ei mä, mä, en pysty. En, kerta kaikkiaan mä en pysty, niin... Ah. Et pääsisikö teidän terapiasessioihin niin joskus mukaan? Mä voisin tulla, hep, minä, vapaaehtoinen. Sä olet nyt täällä mukana Tämä on meidän podcastin suola, koska periaatteessa tämä on meille sellaista terapiaa ja ilmeisesti myöskin teille toisinaan. Ja nyt sä pääsit ääniviestin kanssa mukaan. Ja toi on niin kuin mä tiedän, niin kuin me puhuttiin viime viikolla, niin se on... Samaan aikaan, kun sä tiedät, että sä tarvitsit ehkä sitä apua, mutta sitten niin kuin jotenkin sen avun hakeminen on tosi vaikeaa, koska ei jaksa tutustua. Jenna sanoi justiinsa, että ei ole niin kuin voimaa tutustua kehenkään. Niin toi on kyllä paskamainen tilanne. Mutta sitten kuitenkin mä sanon, että kun jotain asioita niinku vaan jättää sinne tulevaisuuteen, että no hei, että mä hoidan tän nyt ensi viikolla, ja sitten se ensi viikko venyy kuukaudeksi, sitten se venyy kahdeksi kuukaudeksi, sitten se kaksi kuukautta, mitä sä elelet ja oot, niin on tosi rankkaa, ja tulee semmoinen niinku olo, että ei hitto, että on niin kuin, Paskaa, ja sit sä saat hoidettua sen asian, niin aina melkein poikkeuksetta, kun sä hoidat sen asian, niin sit sä oot silleen, no mittu, miksi mä tehnyt tätä kaksi kuukautta sitten, niin jos on hiukankaan joku asia semmonen, mikä periaatteessa tekisi mieli tehdä tässä tilanteessa, mutta ettei, niin mun kehotus on tänään perjantaina, että ottakaa sieltä to do listalta yksi juttu, minkä suoritatte tämän viikonlopun aikana. Ottakaa edes se ensimmäinen askel, että meette siihen to-do-listalle, tai teette sen to-do-listan. Nythän on muuten lokakuun ensimmäinen päivä, niin tehdään tästä lokakuusta sellainen tekemättömien asioiden kuukausi. Mä voisin itse allekirjoittaa tämän nyt, en välttämättä terapian suhteen, mutta niin kun, mullakin on monia juttuja, mitä mä oon vaikka, niin kun, esimerkiksi mä oon maailman paskin ihminen laskutta. Tamaan. ihan oikeesti niin oman firmani kautta asioita. Ja sitten ne laskut pyörii mun mielessä, että ei hittoa, ei hittoa, pitäisi, ja nyt niitä kertyy niin paljon ja näin, niin se me tehtiin just viikko sitten. Niin tota noin, se oli joku tunnin homma, ja mä olin taas sitä monta viikkoa niin kuin stressannut. Ja ai että sen tunnin jälkeen sitten oli niin kuin oikeesti parempi olo. Eli tota noin, nyt... Otetaan härkää sarvista kiinni niin sanotusti. Siis, tota, minä kirjoitan tuohon alapuolelle sen testin nimen, mutta olisi aika kiinnostava kuulla, millaisia tuloksia saatte siitä, koska se kertoo aika todenmukaisesti, että millaisia ihmisiä te olette ja millainen teidän persona on. Siihen menee kyllä jonkun aikaa vastata, mutta se so, on so, vertti. So, so, Eli kyseessä on tässä on ilmainen persoonallisuustesti, testi, tyyppi kuvaukset ja uraneuvot. Jos joku nyt innostuu ja haluaa mennä tekemään, niin osoite on www16 fi. Ja mä tiedän, että tätä on suositeltu ja tämmöistä on jaksotoiveita tosi paljon laitettu itse asiassa tästä, mutta jos mä nyt alkaisin tekemään jotain tollasta, niin mä en tiedä, olisiko se hirveän mielenkiintoista! tiedättekö, se podcastina kuunnella että mä teen äh, persoonallisuustestiä itselläni. Mä en usko. Mutta pistetään korvan taakse. Kaksi kysymystä. Miten on teidän vuosi mennyt nyt tähän asti? Ja toinen kysymys. Oletteko käyttänyt niitä seksileluja, mitä te saitte silloin yhteistyönä? Onko ne ollut käy olleet käytössä ja mitkä ovat ollut teidän lempareita? Holy shit! Take your sexy back in the backyard and put Herra mun repaleeni, eli seksilelut kiinnostaa. Hei, teidän himoihin nyt vastataan, että tiedän meiltä tule tulevan seksijakso kakkosjakson. Seksijakson kakkosjakson, -kakkos olipa siinä paljon samaa kirjain Näin, mutta joo, se on tulossa. Mitä mitäs tota noin, sieltä jäi. Joo, kyllä mä tiedän niin ainakin, että Jenna on akti, ihanaa hänen sullaan puhua hänen seksilelujen käytöstä, mutta tiedän, että Jennallahan niitä imureita, jos saatana minkä kokoista ja mallista siellä hyrryttelee, se aina kiroa, että on patterit loppuja ja milloin virtapiuha poikki katki ja näin, niin kyllä Jenna ainakin jätti ne käyttöönsä. Ja sitten tota noin, mullahan oli siellä, mä nyt mietin, että mitä kaikkea mä sain sieltä, niin kyllä mä oon jotain ehkä vähän saattanut koklata. Mullahan oli siis se miesten vähän niin kuin satisfier. Ja se ei ollut mun lemppari niin kuin ekalla kerralla, mutta sehän johtui varmaan siitä, että se oli oikeasti niin kuin, niin moottoroitu, että tuntuu, että se mulkku lähtee irti, kun sä laitat sen siihen. Mutta sitten kun tajuusit, että okei, sä älä laita sitä täysille, siinä on se miedoinkin, milloin se hivelee vähän niin sille herkemmin, niin kyllä se niin kuin jäi käyttöön. Eli se on ollut ihan jo käytössä. Et kyllä ne on kaikki jäänyt, eli ei, mitään ei lähtenyt kirpikselle myyntiin, eikä mikään ole silleen nyt pölyttynyt, pölyttynytkään missään. Ja silloin siis mielenkiintoista ne lasidildot, nehän oli siis vieläkin, mä sanon, että ne on erin tuntuisia kuin, niin kuin normaalit totta kai, ja kun niitä voi niin kuin laittaa kylmään tai kuumaan, niin silloin se niin kuin kylmä-kuuma testaus, niin se oli, sanotaanko niin, että mieltä avartava. Että se oli, Kiva. Ja mikä se eka kysymys oli, vuosi 2020, apua nyt mun on pakko, onneksi meillä on tämmöinen tekniikka, että mä niin kun pystyn tästä nopea kuuntelemaan Kaksi sen. kysymystä. Miten on teidän vuosi mennyt nyt tähän asti? Miten on vuosi mennyt tähän asti? Joo, mä oon sitä kommentoinut, mä en nyt enää edes tiedä, vittu mä en pysty perässä, että kelle mä oon sanonut ja mitä mä oon sanonut ja onko ollut podcastissa vai lehdellä vai minne. Niin tämä vuosi on tuntunut liki kuudelta vuodelta. Tämä on ollut niin jotenkin pitkä. Tässä on tapahtunut niin paljon, on ollut parisuhdetta, on ollut eroa, on ollut isoja TV-formaatteja, on alkanut radio, ollaan tehty pitkiä kuvauspäiviä, on ollut niin paljon odotettavaa, sitten on tehnyt niin paljon, sitten oli ihan superkiva kesä, sitten samaan aikaan oli se korona, sitten murtu pikkuvarva, sitten oli niin kuin tämä kohu, ja tiedättekö, että tuntuu, että tämä on jatkunut poikkeuksellisen pitkään tämä vuosi, mutta mä en sano, että se on pelkästään huono juttu, nimittäin totta kai kun ihminen vanhenee, ja mullahan on itse asiassa ensi viikolla synttärit, mä täytän 35 vuotta tiistaina, niin ää, mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä enemmän sä haluat tietyllä tavalla, että se aika pysähtyy, että se vaan niin pysähtyy koska kyllähän sitä niin kuin vanhenemista pelkää. Mulla ei ollut oikeastaan missään kohtaa ikäkriisiä, mutta toi 35 on sellainen jotenkin taas vähän pysäyttävä luku, että sit sä tiedät, että sun synttarin jälkeisenä aamuna sä olet lähempänä 40 kuin 30, ja se tuntuu hurjalta, ja se tuntuu ihan helvetin pahalta edes sanoa, niin sit kuitenkin, että se aika ei menisi niin nopeasti, niin tämän ikäisenä se on niin kuin enemmänkin hyvä juttu. Eli mä niinkuin tämä vuosi on antanut paljon, tämä on ottanut paljon, tämä on ollut rankka, mutta samaan aikaan tämä on ollut helvetin siisti. Mä en vaihtaisi tätä vuotta niinkuin mistään hinnasta pois, mutta tämä on ollut niinkuin mun elämän kannalta yksi merkittävimpiä vuosia, tai niinku ainakin mun uralla olevista vuosista tai mun aikuisia vuosista niin hyvässä kuin pahassakin. Tämä on opettanut tosi paljon ja tämä on saanut niin kuin, mut näkemään asioita hyvin erillä tavalla ja kyseenalaistamaan sitä kaikkea, mikä mulla on. Ja niin kuin, olen käynyt hyviä pohdintoja itse eli omassa pään sisällä. Ja toki me ollaan täällä podcastissa puhuttu ja mä uskon, että ne ihmiset, ketkä niin kuin, kuuntelee tätä podcastia, niin on myöskin huomannut sellaisen tietyn laisen meikäläisen niin kuin elinkaaren pyrähdyksen kohti aikuisuutta, tai miten tämän voisi nyt sanoa näin hauskasti. Toivotaan, että tämä on nyt semmoinen, mikä ei olla vielä kuunneltu. No Dali, tässä moi. Mun täytyy sanoa sulle, että sä oot tosi komea ja hyvin kannat ittees. Tsemppiä ja kaikkea hyvää. Sua on ihana kuunnella. Oi ei! Olipa ihana viesti. Toi on niin tosi nättiä, kuinka paljon mä oon saanut ihania kannustavia viestejä Olet mitä syöt sarjan jälkeen. Ja niin kun, että joku lähettää tollaisen ääniviestin, niin mä oikeasti niin kun herkistyn. Se merkkaa mulle teillä on poikkeuksellinen, niin kun, ja meillä on poikkeuksellinen suhde. Mä väittäisin jopa Suomen mittakaavassa. Mä oon niin monessa ollut mukana, että olette nähnyt, niin kun, mut hyvinä ja huonoina päivinä, totte olette mut niin monessa miljöössä, niin kun, mä oon niin päästänyt lähelle teidät, ja sitten kuitenkin jättänyt kauas, mutta tiedätte, te, meillä on hyvin poikkeuksellinen suhde, mitä varten mä niin kuin, saan toisinaan tosi henkilökohtaisiakin viestejä, ja silleen niin kuin ihmiset, lähettää vanhemmatkin ihmiset mulle viestejä, että ne rukoilee mun puolesta, ja niin kuin välillä tulee ääni tai noita viestejä, missä itketään, siis tosi niin kuin, ja videoita, ja se on tosi hienoa ja siistiä. Samaan aikaan se on toki myöskin pelottavaa, mä oon puhunut tästä tosi paljon, että kun ihmiset sitten niin kuin, öö, kokee silleen, että hei, että me vaikka tunnetaan tosi hyvin, koska niin sitten kun mä menen vaikka tonne jonnekin kadulla tai jonnekin ja jengi tulee sille ihan niinku heittää yläfemmaa, niin se voi säikäyttää mut. Eli älkää sitten niinku, kun mä tiedän, että sit noiden tilanteiden jälkeen aina lähtee se niin kuin että vittu Nico on ylimielinen ja sitten mulla tulee some että mä oon saanut susta niin eri kuvan, niin pitää muistaa kuitenkin, että mäkin oon vaan ihminen ja kun mä kävelen tuolla kadulla ja joku pysäyttää mut ja alkaa juttelemaan mulle, niin se on mullekin outo tilanne, vaikkakin mä törmään tällaisiin tilanteisiin tosi usein, mutta kun mähän en tiedä teitä, mä en ole välttämättä ikinä nähnyt edes kasvoja, että on ikinä laittanut mulle kommenttia tai jos olette laittanut, niin et tietenkään voi muistaa kaikkia, niin mullehan se tilanne on sellainen, että ventovieras ihminen tulee puhumaan mulle, kun sitten taas sille henkilölle, joka tulee vaikka puhumaan mulle, niin hänellä on semmoinen olo, että me tunnetaan. Niin pitää muistaa, että niissä tilanteissa mähän en tiedä siitä toisesta henkilöstä mitään, ja silloin mä jähmetyn, ja se tuntuu välillä kiusalliselta. Niin hyvässä ja huonossa. Meillä on poikkeuksellinen suhde. Se on hauska, kun mä kuuntelen teidän podia. ja mä odotan oikein, että milloin Niko taas kertoo jotain sen toilailuista uudessa kaupungissa, koska olen kotoisin ihan uuden kaupungin liepeltä. Ja mikä parasta, kuuntelen, kun Niko on käynyt Raijan kioskilla ja istunut siinä kahvilla, niin minähän olen ollut kyseisessä kioskissa ö, muutamat kesät ja myös talven. Ja myös olen pohtinut tässä pitkän aikaa, että mistäköhän Niko oli hommannut sen kerpiilit, koska jos on hommannut ne uudesta kaupungista, niin olen myös ollut uuden kaupungin yhdessä eläinkaupassa töissä, niin tässä olen näitä pohtinut mielessäni. Nikolle paljon terkkuja täältä lähiseudulta. Hei, sieltä oli niinku terveiset uuden kaupungin rajan torilta, eikö rajan kioskilta, niin kuin nyt kaikille teille, ketkä ette tiedä mikä on uuden kaupungin rajan kioski, niin se on keskellä keskustaa oleva tämmöinen kioski. Ja sen äärellähän on sitten aina niin kuin, voisi ajatella tälle leikkisästi, että naiset on niitä pahimpia juoruilijoita, mutta uuden kaupungin Rajan kioskin edusta on aina täynnä sellaisia miehiä, jotka tietää kylän asioista joka ikisen saatanan käänteen. Jos joku putkimies on pannut siellä jonkun vaimoa, niin Rajan kioskilta on lähtöisin se juoru, ja siellä tiedetään se ennen kuin tämä putkimies ja se vaimo on yhtynyt. Niin Rajan tiedetään se, eli sellainen paikka. Mutta Rajan oli pitkään silloin, kun asuin uudessa kaupungissa, niin kaupungin halvimmat takeaway kahvit. Silloin ne pikkuhiljaa yleisty. Eikö, oliko silloin edes saatana pahvimukea? Nyt mä alan miettimään. Sitten on kuulkaa niin pitkä aika. Saattoi olla, että ei ollut edes pahvimukea, mutta Rajan oli halvimmat kahvit. Sitten siellä oli irtsareita ja tällaisia ja lehtiä ja kaikkia. En mä nyt lehtiä ikinä ostanut, mutta on hyvä mainita, että Kioskilla myytiin myöskin lehtiä. Okei, okay, no sit me ollaan ehkä törmätty joskus, tai niin kuin olemmekin, jos sä oot ollut siinä. Ja jos sä mietit, että mistä mä sain ne kerpiilit, niin mä en saanut niitä kurien, pu kurien puoluun. Oliko se kurien eläin eläinliike? eläinkauppa, kurjen suon, kurjen polun. Mä en nyt muista kumpi se on, mutta uudessa kaupungissa ei muistaakseni ollut montaa eläinkauppaa. Mutta mä oon käynyt siellä katsomassa, että kun vittu halusin lapsena kaikkia tzintzillasta aina satana kenguruun, niin ainahan mä poliin sinne. Ja mä oon joskus kurjen, Mä voin kertoa hauskan tarinan. Äh, mutta siis mun kerpiilit ei ole sieltä, vaan ne on Pipsan serkulta. Mä kerroin sen silloin meidän kerpiilijaksossa. Eli ne oli Pipsan serkulta. Mistä Pipsan serkku sai ne saatanalliset kerpiilit, niin sitä ei tarina kerro, ja mä en edes halua tietää. Ja yksi asia, mikä on muuten toistuu edelleen. Jengi on vaan silleen, että kolmas jakso kerpiileistä, niin miten helvetissä mä saisin niistä vielä kolmannen jakson tehtyä? M niin kuin voi käsittää. Toi kerpiili juttu on niin kuin lähtenyt ihan laukalle. Se on yksi tämän hetken niin kuin meidän kuunnelluimmista jaksoista tälläkin hetkellä. Nimittäin meillähän siis podcastissahan ne niin kuin kuuntelut ei tule pelkästään tietenkään yhdeltä päivältä, vaan edelleen tänä päivänä, jos me mennään niin kuin vaikka meidän podcastin niin kuin Öö, sanotaan nyt vaikka jakso on 20, niin seitsemän päivän aikana sitä jaksoa 20 kuunnellaan todennäköisesti tuhansia kertoja. Eli se niin elää se podcastin niin podcastin alustoilla ja jengi palaa niin vanhoihin jaksoihin ja joka päivä tulee uusia Nikotellen kuuntelijoita. Sekin on ihan uskomatonta. Eli ei kaikki edes ole vielä niin varmaan löytäneet tätä podcastia, ketkä tulee tätä niin vaikka vuoden päästä kuuntelemaan. No kuitenkin, niin, niin sinne kurjen suon eläin puistoon tai mikä siis eläinliike, eläinkauppa, niin sinähän mä polin polkupyörällä. katokku kun sitten mun iskähän oli aika menevää sorttia, eli hän oli siis niin kuin aamut töissä, ja sitten hän teki illalla niin kuin virapelihommia, eli niin kuin jengin vessoja ja laatottia ja kaikkea tällaista, että hän oli tosi paljon töissä, ja sitten hän harrasti myöskin tosi paljon urheilua, niin sitten kun mun äidillä oli siis ajokortti, mutta mun äiti ei suostunut ajamaan autoa, ja tästäkin olisi monta hyvää tarinaa kerrottavana, kun me ollaan mutsin kanssa saatana pysähdytty kerran yhdelle tielle, ja mä olin siis, mua pelotti niin paljon, että mä olin biltin alla, kun mun äiti ajoi autoa. No kuitenkin, niin... Mä jouduin sitten yksikseni pyörällä liikkumaan. Siinä oli aika pitkä matka ja mä halusin siis akvaariokaloja, koska mä olin silloin siis saanut sitten kinuttua niinku akvaarion itselleni. Öö, mutta koska meidän faija oli koko ajan menossa, niin en mä saanut sinne autokyytiä. Niin vittu repussa, voitteko uskoa? Mä en tiedä, onko se ollut niille. Nyt tästä varmaan joku taas pahottaa mieleen, että siellä se on satana kaloja kanniskelu repussa, mutta... Kottelaa 90-luku, silloin ei tiedetty muusta, niin sitten myytiin siis semmoisiin vesipusseihin, ne kalat, ei siis edes mikään pieni vesipussi, mutta sen mä muistan, että siis vesipussi. Ja sitten sinne laitettiin kala, ja jokainen kalalaji laitettiin eri pussiin, ettei ne joudu pieniin pusseihin. Ja nyt mä en puhu mistään irtokarkkipussista, vaan ne oli oikeasti niin kuin varmaan litran pusseja. Ne oli täynnä vettä ja niissä oli kaloja. No enhän mä nyt tietenkään minkään saatana yhden pienen kalan takia polkenut sinne, vaan sitten mä otin niinku Mulla ei reppu täynnä niitä vesipusseja. Missä oli kaloja? No, on sitten ollut mahdollista, kun mä oon polkenut sieltä pyörän kanssa himaan, että mä jossain kohtaa vaan tajusin, että joko mulla tuli kuseet housuihin, tai sitten fun fact on se, että joku pussi on auennut. No voitte veikata, että se oli sitten se jälkimmäinen, eli joku vittu kalapussi oli sitten siellä mun repussa auennut. No onneksi siellä ei ollut mitään muuta kuin näitä kaloja. Ettei ollut mitään koulukirjoja tai mitään, koska mä olin mennyt sinne niin kuin eläinkauppaan tyhjän tota noin, ää, reppuni kanssa. No sitten siinä pysähdyn pyörän kanssa. Mulla oli vittu vielä meidän mutsi joku iso helkama, tiedättekö te? Silleen, niin kuin, että pienenä poikana, kun sotkii semmoisen ison pyörän tuolla, niin se oli ihan mielenkiintoista tässä, täs oli sitten semmoinen tapaus. Mutta mä sain sen kalan pelastettua. Se oli siis siellä mun repun pohjalla. Se pussi oli mennyt rikki, mutta mä sain sen pelust, pelastettua sillä, että mä laitoin eri, että mä laitoin eri pussiin sen. Mut se ei ollut helppo juttu, koska ne oli aika saatanan tiukkaan nidottu yhteen, mutta tällainenkin tapaus on tapahtunut. Ja ihanaa, että verestettiin muistoja, niin kun, koska uusi kaupunki, 90-luku, siellä tapahtui paljon hienoja asioita. Mutta mä tiedän myöskin sen, että... <tostit> Mulla on ihan järjetön kiir studiosta pojassa, nimittäin pahamaineinen öö, pahamainen seitsemän päivää. No ei edes ole pahamainen, mä rakastan seitsemän päivää lehteä. Mä, niin kun fun fact, me tehdään muun muassa pp valvomaa sinne joka ikinen. Keskiviikko se ilmestyy heidän YouTubeen ja mä teen Seiskan kanssa juttuja nyt tänään täällä studiolla. Miksi muuten varmaan alussa vähän jännitti oli se, että täällä on Seiskan toimittaja läsnä. Hän siis seuraa tän päivän mun arkeani, että mitä mun elämässä tapahtuu. Nyt me lähdetään seuraavaksi autolla mullua, missä me aletaan vähän kokkailemaan, tähän välipaloja ja, ja sitten siitä me ajetaan äh, kuvaajan ja toimittajan kanssa radioon illaksi, joten mulla on oikeasti aika Hektinen ö, päivä, mutta haluaisin muuten vielä sitten korostaa tähän ja mun piti tämä jo ihan alkulähetykseen kertoa, nimittäin mä oon viikonloppuna Oulussa ja mä menen muun muassa lauantaina Oulun kärppien peliin. Eli jos siellä on oululaisia linjoilla tai jotain niin kuin mikä on Oulun paras mesta, minne kannattaa mennä, missä on parhaat ravintolat tai mitä Oulussa ylipäänsä pitää tehdä, niin kertokaa se meidän podcastin Instagramiin Nikotelle, nimittäin mä olen Oulussa viikonloppuna, lennetään sinne perjantaina ja sitten sunnuntaina pois, niin Ouluviikonloppu, here I come, ja mä veikkaan, että ensi viikolla sitten jutellaan muun muassa siitä, ja silloin meillä on myöskin kyrö Jenna täällä studiossa, ja katsotaan, että onko hänen ää, suhdestatuksensa millä, millä mallilla. Mä en tiedä, me ei olla ihan hirveästi nyt pidetty yhteyttä, mutta ensi viikolla paljastuksien perjantai, kuten aina. Tä. Ei! Herra Jumala, mitä mä tein? Mä meinasin lopettaa historian ensimmäisen kerran tämän podcastin ilman, että mä sanon kuuluisat viimeiset sanat ja ne menee tälläkin viikolla, että moi moi! Tämä on Podplay Podcast. Orionin keräilykampanja on nyt apteekeissa. Osta Orionia ja kerää leimoja voiteista, vitamiineista ja muista hyvinvoinnin tuotteista. Jo kuudella leimalla voit valita upean tuotelahjan. Kampanja ei koske lääkkeitä. Lue lisää itsehoitoapteekki.fi. Orion Pharma